Dostojevskin. Sitaatti, jos Jumalaa ei ole, kaikki on sallittua, on tässä lause, joka jossain määrin resonoi tämän vanhan kunnon Assassin's Creed-sloganin kanssa. Nothing is true, everything is permitted. Mielenkiintoista on se, että Dostojevskin kohdalla tähän usein liitetään ei semmoista sanaa kuin relativismi, vaan semmoinen sana kuin nihilismi. Kaikki on sallittua, joten millään ei ole mitään väliä. Nämähän ovat suhteellisen eri asioita, ainakin jossakin määrin. Se, mikä minua itseäni ihmetyttää näissä asioissa, on tavallaan se, että moni aina sanoo, että jos Jumalaa ei ole, niin sitten hän sinä vaan voisit tappaa minut tai jotain. Ja eihän mä voi muuta kuin katsoa niitä ihmisiä silmiä ja sanoa, että jos mun taidot riittää, niin kyllähän mä periaatteessa pystyn. Ja se vastaus on aina silleen, että jees. Mutta mikä tämä niin kun on tämä juttu, mitä te ajatte takaa, että sinähän vaan voisit tappaa kaikkia. Niinhän me voidaan. Ja se tavallaan korostuu siinä, kun ruvetaan katsomaan tosiasioita. Eli jotenkin tämmöisessä tilannetyhjössä, rauhassa, omassa kodossa, kristitty voi sanoa, että ihmisellä on absoluuttinen ihmisarvo ja sen vuoksi hän ei voi tappaa ketään, mutta sitten tulee sota tai sitten tulee se tilanne, kun pitää antaa kuolemanrangaistus, sä oot amerikkalainen koppilainen. No, ulkoiset olosuhteet vaikuttaa yllättävän paljon ja tämä on semmoinen asia, mikä vaikuttaa myöskin eksistentialisteihin ja neihin ihmisiin, joita nyt sitten ei voida pitää teisteinä. Jos me otetaan esimerkiksi Albert Camus, niin hän sitoutti koko hänen tämmöisen olemassaolonsa semmoiseen tietyn näköiseen, jollain tavalla kai ihan karismaattiseen ajatukseen, että jokainen ihminen pystyy muokkaamaan maailman sellaiseksi kuin haluaa ja jokainen on sisäisesti vapaa. Tässä tietysti hän ei sanonut, että ihminen on ulkoisesti vapaa siinä mielessä, että esimerkiksi hänellä on kirjallisia hahmoja, jotka joutuvat teloitetuksi ja sitten ne vaan päättävät, miten he suhtautuvat tähän teloitetuksi tulemiseen. Eli he ovat ulkoisesti hyvinkin kahlittuja. Tämä on tosi tärkeä juttu, koska eksistentialisti sanoo, että sinä voit valita ja sinulla on vapaus valita ja sinä voit olla mitä sinä haluat, mutta oikeasti se ei tarkoita sitä, että sä voisit olla vaikka roomalainen kenraali, koska sä olet syntynyt tähän tiettyyn aikaan, tai samalla tavalla ne voi sanoa, että sinä et voi olla polttomoottorin keksijä, koska polttomoottori on jo keksitty ja niin edespäin. Eli tiettyjä rajoitteita on ja tässä mielessä ulkoisia rajoitteita on hyvinkin paljon ja tämä ajaa sitten tavallaan siihen, että jonkin näköinen kontrolli heillä on, mutta siinä kuitenkin koko ajan korostuu se, että tartu hetkeen ja tee mitä haluat ja elä elämää omilla ehdoillasi. Ja tämähän on tietysti tosi kiva siinä mielessä, että se ei ole semmoista murjottavaa, että Camusin eksistentialismi on semmoista, että se ei ole sitä, että siellä joku murjottaa jossain kahvilan nurkassa, mitä sä teet, kärsimystä. Mutta että hän on enemmän semmoinen, että lopetin työt ja rupesin tekemään mitä haluan ja tässä on tämä mun uusi juttu, mitä mä teen. Ja sitten se selittää siitä innoissaan ja sitten siinä on semmoinen passion, kun hän oli semmoinen hirveän tärkeälle sijalle nosti nämä yksilöiden passiot. Tämä on tietysti omalla tavallaan tosi karismaattista, että ulkoiset olosuhteet jossain määrin rajoittaa, mutta sisäisesti ollaan vapaita, kunnes sitten mietitään Camusin omaa elämää. Monia voi tässä nostaa esiin, että hän teki mitä hän halusi, että hänellä oli niitä naissuhteita ja muita vastaavia, mutta tämäkin on vähän semmoinen hankala, että sitten kun katsoo niitä Camusin naisia, niin onhan niitä aika paljon tavallaan. Ei nyt niin paljon kuin voisi kuvitella, mutta niin kuin ihan hyvä määrä. Ja ne on ihan kivan näköisiä. Ja kyllä mä voin sanoa, että mun on helppo olla vähissä suhteissa just sillä, että mä en ole mikään suuri Nobel-kirjailija ja muuta vastaavaa. Että naiset ei vaan niin kuin heittäydy mun kaulaan. Että silloin sitä tarjontaa ollut tosi paljon ja ne naiset on ollut vielä niin kuin selkeästi niin kuin hyvän näköisiä, niin kyllähän siinä tietysti varmasti on tämmöisiä ihan biologisia ulottuvuuksiakin tässä, eli mä en näe sitä, että tämä näyttää just sen, että Camus näyttää, mitä tarkoittaa, kun kaikki on sallittua, vaan tämä näyttää just sen, että miten vapaa hän välttämättä ollut ei. Ja tämä näkyy vielä vahvemmin näissä Camusin mielipiteen muutoksissa. Että hän oli esimerkiksi
tyyppi, joka meni kommunisteihin ja sitten hän luopui siitä. Ja sitten hän oli yhdessä vaiheessa pasifisti, kunnes sitten näki, että minkä näköisiä kauheuksia maailmassa on. Ja sen jälkeen hän sitten liittyy aseellisiin joukkoihin. Hän on muuttanut mieltään ja hyvinkin hassuilla tavoilla. Ja sitten hän on niinku heivannut puolelta ihan täsmälleen toiselle puolelle. Ja näistä nousee esiin semmoinen, tämä kaveri ei ole kauhean ideologisesti konsistentti. Ja tämä kertoo just siitä, että Camus on seurannut ulkopuolista maailmaa ja muuttanut mielipiteitään sen johdosta. Ja tämä on jotain semmoista, mitä nyt voisi sanoa joksikin, joka nyt ei ole täysin vapaa maailmasta. Et selkeästi tässä on jotain kunnioitettavaa jopa, että hän ei ole vapaa maailmassa. Et osa naureskelee, että hei, tuuliviiri, mutta itse asiassa toihan kertoo siitä, että kaveri harkitsee. Kaveri menee, kaveri tekee, sitä huolimatta, että hän sitoutuu toimintaansa, niin hän pitää silmät avoimena, on valmis muuttamaan mieltään. Kyllä, siinä on niin kuin aika paljon kaikkea kaunista, ja mä näen, että tämäkään nyt on välttämättä se vapauden suurin ilmenemä. Ja tämä on kyllä semmoinen hauska asia, että jos nyt ruvetaan miettimään, että kaikki on sallittua, niin en mä voi lennättää mun etusormea yhtään mihinkään, mulla on biologisia rajoitteita. Ja tästä me tavallaan päästään siihen, että miksi ihmeessä me otetaan Dostojevski vakavasti, kun jopa niin kuin Aristoteles oli semmoinen, että hän sitoi ihmisen merkityksen sillä tavalla maailmaan, että meillä on vähän niin kuin muotoa ja funktiota ja kaikkea muuta vastaavaa, ja tämä kokonaisuus on sitten se, mitä tämä telos päältää. Että hänellä ei ole se, että Jumala on olemassa, joten meillä on merkitys, vaan meillä on nimenomaan tämmöinen tietty paikka tässä maailmassa, ja tämä takaa semmoisen jutun, että esimerkiksi biologisilla asioilla olisi väliä. Ja tämä on tosi iso juttu nykyaikana, koska jos sä nyt rupeat kuuntelemaan näitä kristittyjä, jotka sanoo, että jos Jumala ei ole, niin kaikki on sallittua, niin ne kaverithan huutaa siitä, että tämmöinen ja tämmöinen käytösmalli on biologisesti miehekästä, ja sinä olet biologisesti mies, joten sinä olet tällainen. Tämähän on aika voimakasta essentialismia. Miten tämä voi pitää paikkansa? Että kyllähän ne niin kuin huutaa, että jos evoluutio on totta, niin sitten sun on pakko olla nihilisti. Mutta sitten seuraavaksi ne sanoo, että sulla täytyy olla tämmöinen suhtautuminen ja tällainen toimintamallisto, jossa olet mies ja tämä on biologinen tosiasia. Tämä biologinen tosiasia on olemassa ilman Jumalaakin. Ja tämä niin kuin muistuttaa just siitä, että monet niistä piirteistä vielä, missä ne sanoo, että ne on maskuliinisia, sä oot esimerkiksi tavallista aggressiivisempi tai korostat voimaa tai jotain muuta tällaisia. Nähän tulee evoluutiosta. Ei suinkaan mistään kristillisestä teologiasta. Tämä muistuttaa just siitä, että ei nämä kristitytkään elä missään tässä ideologiatyhjössä, missä tämä tämmöinen ajatus on semmoinen, että no niin, nyt sinä käyttäydyt tällä tavalla, koska sinulla on tämmöinen ideologia, missä se puhdas ideologia määrää sun toimintas, niin että sulla ei ole tavallaan mitään muuta kuin se vapaus valita, mitä sinä haluat, ja sitten sinä valitset sen ideologian, ja sitä kautta kaikki sinun käytöksesi tulee selitetyksi jotenkin oleellisesti ja ytimellisesti ja kaikkea muuta tällaista, mutta mä näen, että ei näytä tältä, kun katsoo kristittyä, että koko ajanhan ne syntiä tekee, ja kyllä niillä kaikkia hämäriä ihmissuhteita niilläkin on, että on semmoisia hyvinkin nimekkäitä uskonnollisia herroja, joilla on erinäköisiä ihmissuhteita ollut useita kappaleita, että niitä syrjähyppyjä tehdään. Just sen takia, että niillä on sitä tarjontaa. Ne on samalla tavalla ei-vapaita kuin se Camuskin. Ne vaan niin kuin avoimemmin ideologisesti vastustaa ehkä tätä toimintaa, kun taas Camus saattoi jopa keksiä ideologialla oikeutuksia, että miksi tämä hänen toimintansa on oikeaa, että miksi tämä hänen impulssinsa onkin hänen oleellista olemustaan tai jotain muuta tällaista. Ja tämä muistuttaa kahdesta asiasta, eli ainakin kun Nietzschen alkuuraa katsoo, niin hän kirjoitti aika paljon siitä, että miten ihminen on tällainen psykofyysinen kokonaisuus semmoisella tavalla, että hän puhuu esimerkiksi siitä, että miten tulee syödä ja kaikkea muuta tällaista, mikä on mulle itselleni äärimmäisen haukotuttavaa. Mutta tässä on taustalla semmoinen ajatus, että ihminen on biologinen entiteetti, jonka luonne, käyttäytyminen, ajattelutapa ja kaikki muu riippuu tämmöisistä ulkoisista elementeistä, ja ne vaikuttaa ihmiseen. Ja sitten ehkä, no, miksei mennä sitten saman tien niin kuin pahaa, eli Heideggeri. Heideggerhan oli natsi, hän oli intoutunut natsismijuttuun, ja mun mielestä tässä on jotain tosi jännää, koska kun sä luet Heideggeria, tai sä luet kirjoja, jotka selittää Heideggeria, koska Heideggerin lukeminen yksin on tuska. Pitää lukea selitysteoksia suoraan sanoen Heideggerin kohdalla, koska hän on äärimmäisen sekaava kirjoittaja. Et minä olen selkeyden ja ytimekkyyden malliesimerkki häneen verrattuna. Ja
hänellähän oli semmoinen ajatus jotenkin, että se on ongelma, se semmoinen, että merkitys katoaa tai jotain muuta vastaavaa, jos ei ole jumalia tai jotain muuta tällaisia, että ihmisellä on tämmöinen haaste tässä hänen olemassaolossa, että merkitys on iso ongelma. Niin hänellä oli vähän semmoinen ajatus, että tätä puolta voidaan ratkaista sillä, että me ollaan yhdessä muiden kanssa. Ja tämä on semmoinen juttu, mikä myöhemmissä eksistentialismeissa jotenkin unohtuu, että Albert Camuskin hän on jotenkin kuin muukalainen ja sitten sartlelainen ehkä on vähän enemmän semmoista murjottamista. Mutta hyvin harva myöhempi eksistentialisti on ajatellut sitä, että me ihmiset ollaan maailman heitettyjä ja me kaikki ollaan sitä jotenkin niin kuin yhdessä. Ja että sitä kautta me voidaan niin kuin saada merkitys elämäämme osana yhteisöä tai jotain tällaista. No Heidegger ehkä näyttää, että minkä takia se innostuminen yhteisöstä niin vaatii sen, että sun täytyisi myöskin arvioida, että minkälainen se yhteisö on. Ja siinä vaiheessa huomaat, että se pelkkä kuuluminen ei liitä, vaan sä tarvitset jonkun tämmöisen moraalisen taustaviitekehyksen, ja jos sulla sitä taustaviitekehystä ei ole, niin sitten siitä saattaa seurata natsismiin hyppääminen, ja tämä tavallaan avaa sen Dostojevskin takana olevan pienen järjen. Et ehkä me tarvitaan joku semmoinen moraalifiltteri, ettei me ihan täysin intouduta jostain natsismista tai jotain. Mutta joka tapauksessa niin kuin hyvin harvat myöhemmät eksistentialistit on tarttunut tämmöisiin juttuihin. Ja tämä on mielestäni aika hauska asia, koska mä luulen, että on osittain psykologinen kysymys. Eli Camusilla on tietyn näköinen tämmöinen temperamentti, ja hän tavallaan eli sitä ja sanoitti sen eksistentialismiinsa. Sartren luonne oli toinen, samoin Heideggerin. Kaikki tämä näkyy niiden myöskin poliittisesta toiminnasta. Että me nähdään, että Camus heilahtelee ja vaihtaa puolta ja Heidegger intoutuu natsismista ja Sartre nyt oli Sartre. Ja nämä kaikki tavallaan niin kuin heijastuu just siinä niiden filosofiassa jossain määrin, vaikka ne mukamas puhuu tämmöisestä inhimillisestä yleisestä olemassaolosta tai jostain muusta tällaisesta. Ja tämä niin kuin muistuttaa just siitä, että nämä ihmiset ei ole täysin vapaita, vaan ne on autenttisia ainoastaan siinä määrin, missä ne ovat oman persoonallisuutensa vankeja, sen sijaan, että ne olisivat ulkopuolisten olosuhteidensa vankeja, mikä johtaa siihen, että paljastan taas jälleen kerran sen, että kas noin en ole ihan täysin normaali genrestöissä näissä vapaan tahdon jutuissa. Eli mä näen, että me ei olla vapaita siinä mielessä, että me voidaan olla mitä tahansa, mutta ei me olla mitään deterministisia koneitakaan siinä mielessä, että me voitaisiin unohtaa koko vapausteema, vaan kyllä se vapaus on enemmän se, että tuleeko ne meidän omat impulssit meidän sisältä vai tuleeko ne meidän ulkopuolelta ja kuka meitä määrää niin sanotusti, kuka meitä manipuloi, maailma vai me itse.